että mitä tekee, mutta mulla on yksi juttu, eikin sulle varokka vähän tota niin... Älä juo. Mulla ei ollut töitä, mutta sun työt loppuu, niin tota... Mä ajattelin, että mä antaisin sulle pieneksi muistoksi. Tässä on tota tää mun tän vuoden kypärä, millä mä oon näitä treenejä ajanut ja tota niin, niin älä pistä sitä päähän, siinä haisee vähän kilpaa jo kilvan ajan, mutta tota niin, niin oli ilo olla tällä varikolla sun kanssa ja kunnia tehdä sun kanssa töitä, niin siinä muistoksi näistä vuosista. Ensin pitää sanoa, että holy smoke, tämmöistä mä en olisi ikinä osannut odottaa. Sä tiedät sen, että mä en ole mikään kilpa-autoilija, mutta jos mä tää päällä kävelen tuolla Espoon toreilla, niin hän rupeaa kuvittelemaan, että Kovalaisen Heikki on kasvanut vähän pitemmäksi siitä, mitä hän on näkynyt tuota TV-kuvissa. Ei siinä mitään, jos niin maanantaina keskellä päivää kävelet, mutta älä mene perjantai-iltana sinne, niin ei saa mitään isoja otsikoita. Tuhannet kiitokset Heikki tästä lahjasta ja ennen kaikkea mä toivon kaikkea hyvää nyt näissä tulevissa neuvotteluissa, milloin ne käynnistyvätkin ja kenen kanssa ne käynnistyvätkin ja kaikkea hyvää. Kiitos Heikki. Joo, kiitoksia. Ei muuta kuin hyviä golfkierroksia sulle sitten uuteen elämään. Ja nyt me mennään sen. Samalla kun Eki ihmettelee tuota lahjaansa tuolla, niin me kuultiin Fernando Alonson ja Felipe Massan mietteet, mutta tota, Eki saa olla kyllä ylpeä tuosta kypärästä. Saa, no on hienoja muistoja ja tota, niitä ei kauhean mielellään enää kuskit luovuta sen jälkeen, kun niistä tulee näitä hiilikuutukypäriä, koska niitä ei enää oikein tahdo saada edes kuskit kauhean halvalla ja tota, tosi hieno veto Heikiltä. No sitten...